Varjella, purra ketään, kerran hän tulikin puri pormestari melkein, melkein kun hänen tekohampaansa unohtuivat puiston penkille ja pormestari istui niiden päälle. Onko sukko heräämässä? Mitä? Taisi uupua läksyjen kesken. Ukko luki läksyjä ja uupu. Ei, avaa nämä kurrahousut. Eikö sen mä osaa itsekin? Kyllä sä varmaan osaat itsekin. Selvä. Pasi, vaikka siellä lattialla nyt. Ota sitten tuolta. Mies alkaa herätä. Eikö läksyt maittu? Mä läksyt maittu liiankin hyvin. Mitä? Läksyt maittu liian hyvin. Mä uuvuin tuolla, että se on sun vuoro. Mitä? Sun vuoro. Me kasvimaan. Mä en nukkuu. Ei. Mitäs tänne kuuluu? Täälläkin on ahkera koululainen.